Ja kiitos Jukka ja kaikki järjestäjät kutsusta tulla tänne virtuaalisesti jakamaan ajatuksia. Tämä on mua tutkijana erityisen lähellä oleva teema. Mä pidän jotenkin siitä, että erityisesti lasten ja myös, miksei myös kaikenikäisten kanssa, niin suhdetta mediaa vahvistetaan niin kuin itse tekemällä ja kokeilemalla ja tutkailemalla kaikki niitä tutkailemalla kaikkia niitä ihania ihmeellisyyksiä, mitä ylipäätänsä. Niin, erilaisia teknologioita ja muita asioita hyödyntämällä, niin miten mediasisältöjä voidaan itsekin tuottaa. Ja tämä on ollut sellainen niin kuin tutkijan näkökulmasta sellainen asia, joka on ollut pidemmällä ehkä tuossa käytännön toteutuksessa, kuin sitten, että olisi meillä kovasti sitä tutkimustietoa asiasta. Mutta tänään mä katsastan muutaman ihan tuommoisen uusimman tuoreimman läpi ja kerron ja jaan vähän ajatuksia, mitä itsellä niistä nousee niin kuin tärkeimpänä esiin, ja sitten lopuksi ikään kuin annan pienet saran suositukset, että mitä itse ajattelisin, että kannattaa tässä asiassa näissä lukutaitonäkökulmissa tehdä, erityisesti sitten varhais- ja esiopetusikäisten kanssa. Ja mun suhde näihin uusiin lukutaitoihin on semmoinen, että tietysti mediakasvatuksessa on paljon ja medialukutaitoja ja muita lukutaidon muotoja, monilukutaitoa tutkinut, ja nyt tässä Uudet lukutaidot-ohjelmassa olen ollut mukana sitten tämän ohjelman ohjausryhmässä. Ihan kaksi tämmöistä, että ymmärrätte, että miksi mä puhun näin tai miksi nämä on mulle tärkeitä asioita, mistä lähtökohdasta, niin mä itse jotenkin ajattelen tätä aikaa niin kuin moninaistuneena tekstiympäristönä, jossa se moninaistuminen on ennen kaikkea niin kuin modaliteettien aukeamisen ja sen kirjon esiin tulemisen niin kuin myötä. Se on kovasti avartunut ja on tosi niin kuin jotenkin musta ihanaa, että erilaisia sisältöjä ja merkityksiä voidaan, sitä kautta tulkintoja ja merkityksiä voidaan itsekin tuottaa mitä moninaisimmilla modaliteeteilla, koska meillä ei aina ole kaikilla niin kuin mahdollisuus niin kuin samoilla modaliteeteilla operoimiseen. Eli tämä on myös tosi semmoinen yhdenvertaistava aika, jos me vaan osataan tarttua tähän pedagogisesti niin kuin viisaasti. Günther Kressiltä on jäänyt jotenkin vahvasti elämään tämä reading as design-ajattelu, eli joka kerta kun luetaan, niin se merkitys muodostuu siinä kontekstissa, siinä hetkessä ja niissä tarkoituksissa tietenkin, jotka on sitten hyvin niin kuin lukijalähtökohtaisia myös. Ja silloin ei voida ajatella esimerkiksi, että kaikki lapset toimisivat tai ajattelisivat samalla tavalla. Ja tietysti sitten Freireltä tämä ajatus maailman lukemisesta, sen voisi muokata tämän, kun hän tietysti on asioita pohtinut enemmän tämmöisellä niin kuin kirjoitetun, puhutun tekstin aikakaudella, niin reading the world, niin voisin sanoakin vaikka, että reading the modalities and the world, että tosiaan käsitys maailmasta muotoutuu niin kuin suhteessa siihen, ja nyt se suhde niin kuin teksti maailmojen näkökulmasta on ihanan moninaistunut. Ja miksi näitä lähtökohtia, niin siksi, että jokainen löytäisi sen oman äänensä ja itsensä ja tulisi jotenkin täyteen omaan potentiaalinsa, että sellaista vapautta ja niin kuin emansipoitumisen näkökulmaa tässä taustalla. Mä mietin vähän sitä omalta tutkijauraltani sitä luovasti mediaa maisemaa, ja se näyttää jotakuinkin tältä, että sitä myötä sitten, kun digitaalista teknologiaa ja varsinkin tämmöistä mobiilia liikkuvaa, mukana kulkevaa laitteistoa on alkanut tulla enemmän, niin jotenkin se silloin niin kuin rävähti ja ryöpsähti ihanasti. Ja kyse ei ole ollenkaan taidosta tai osaamista tai välineenhallinnasta, vaan aina löytyy niitä tapoja ja teknologioita ja reittejä, että jolla saadaan niin kuin jokainen mukaan ihan vauvasta vaariin. Mä näen sen jotenkin tämmöisenä tutkivana, innostavana, toisia myös kannustavana ja yhdessä tekemisen ja kaiken myös tämän niin kuin analogisen ja digitaalisen niin kuin yhdistämisen mahdollisuuksia maailman tutkailemiseen, ihmettelemiseen ja uusien asioiden haltuun ottamisen maailman. Joo, no britti Jackie Maas on paljon kirjoittanut ja tutkinut, mutta häneltä poimisin ja hänen työryhmältään yhden
artikkelin, jossa pohdittiin erityisesti leikkiä ja luovuutta. Siinä sellainen hyvin, hyvin systemaattinen ja hieno tutkimus ja siitä artikkelin, missä 0-5-vuotiaiden mobiilisovellusten käyttötapoja ja tarkoituksia ja merkityksiä on pohdittu. Ja sieltä nousee tämmöisiä asioita, että silloin kun on kyse ikäsopivista sovelluksista, niin voidaan tosi hyvin tukea, tosi hienosti tukea lasten leikkiä ja sitten myös leikillisen ja luovan ajattelun kehittymistä. Ja tämä on minusta tosi tärkeä niin kuin löytö tutkimuksellisesti, että jos mietitään, että miten me halutaan tässä uusien lukutaitojen alueella tukea kaikkien lasten kasvua ja kehittymistä, niin kyllähän se silloin ainakin niin kuin luovan ajattelunkin kehittymisen näkökulmasta niin ei ole ollenkaan mahdoton niin kuin käyttämällä erilaisia digitaalisia sovelluksia. Mutta sitten samaan aikaan niin, tutkijat raivaa niin kuin osaltaan nyt sitä tietä ja yrittää niin kuin levittää sitä ymmärrystä ja näiden asioiden niin kuin merkitystä, koska ihan selvästi on vielä tilanne, että kaikkea me ei osata niin kuin hyödyntää. Että ammattikasvattajien keskuudessa on jonkin verran vielä semmoista epävarmuutta ja pelkoa ja sitten ihan tiedon ja ymmärryksen puutetta. Sitten on ihan pieni detalji, että siinä tekstissä tuossa artikkelissa mainitaan erityisesti, että sellainen mediakäyttö, joka niin kuin näyttäytyy luovempana, niin se osuu tuohon päiväsaikaan, mikä nyt tietysti on ihan loogista, että sitten illemmalla nukkumaan mentäessä, jos ollaan mobiililaitteiden äärellä, niin enemmän sitä käytetään niin kuin vastaanottamisen näkökulmasta. Ja että erilaiset mediasisällöt heijastuu, ja tämähän nyt on tiedetty monesta muustakin tutkimuksesta toki aikaisemminkin, että erilaiset mediasisällöt heijastuu lasten leikkiin ja he niin kuin jatkaa ja rikastaa ja prosessoi ja käsittelee niitä mediassa ja median kautta kokemaansa leikissä. Niin miksei se voisi sitten aivan hyvin tapahtua toisinkin päin, että sitä omasta ideosta lähtenyttä niin kuin tarinaa ja leikkiä ja mitä ikinä tekemisen muotoa, niin myös sitten jatketaan niin kuin rikastamalla sitä erilaisilla mediatuotoksilla. Ja tässä artikkelissa sitten mainitankin kyllä myös, että kyllä niin kuin jo tässäkin ikäryhmässä 0-5-vuotiaat, niin tapahtuu sellaista, että omaa leikkiä tallennetaan tai omia aikaansaamia, vaikka muoveiluvahatuotoksia kuvataan digilaitteilla. Tehdään still-kuvasarjaa ynnä muuta. No sitten tämmöinen Amerikan mantereelta Karen Woven on taas sitten tuonut tähän keskusteluun niin kuin termin, joka tulee tuolta maker-kulttuurin puolelta. Eli hänellä on kiinnostavia tekstejä ja paljon hyviä artikkeleita, jotka puhuu juuri niin kuin lukutaidoista, uusista lukutaidoista ja vielä nimenomaan lasten osalta niin, että siinä näkyy niin kuin leikki, leikillisyys, mielikuvittelu ja tarinointi, kaikki sellaiset lasten niin kuin kannalta merkitykselliset asiat. Ja nostin tämän esiin siksi, että tämä kannattaa niin kuin huomata tai tietää, että myös tästä, jos etsitte itse tietoa luovasta mediatuottamisesta lasten osalta, niin tutkimuksessa kannattaa tai tutkimuskirjallisuudessa kannattaa kurkata myös tämä maker niin kuin kirjallisuus, koska niin esimerkiksi tämä Karen Woven niin on tuonut vahvasti sitä osana voi puhua tämmöistä maker momentista, niin tämän luovan tuottamisen niin kuin näkökulman, jolloin se niin kuin se termi tai käsite tai lukutaidon muoto, jota siinä tarkkaillaan, niin kääntyy silloin niin kuin maker literacyksi. Mutta mä en olisi niin, siis koska se viesti ja message ja sisältö näissä on kuitenkin yksisuuntainen, että halutaan ja niin kuin nähdään arvoa siinä lasten omalla tekemisellä ja luovalla sisällön tuottamisella, niin se käsite, että jos se nyt vähän on eri, niin se ei ole musta niin vakavaa, mutta sitten jos itse haluaa tietysti tutkimusta tehdä, niin on hyvä ymmärtää näiden käsitteiden taustalla olevat niin kuin ajatusmallit ja arvoajattelu. Mutta Woolvendin viesti on vahva, että tällainen luovan tuottamisen kulttuuri, jossa lapsi saa itse ja
pienissä tiimissä yhdessä aikuisten kanssa, vertaisten kanssa, monilla eri tavoin, monilla eri teknologioin, monin eri modaliteitein, tuottaa sisältöjä itse, ja se tulisi ihan, se ei ole mikään spesiaalitapahtuma joskus silloin tällöin tai joku järjestetty teemajuttu, vaan se tulisi ihan tosi niin kuin, osaksi arjen käytäntöjä, ja hän puhuu niin kuin jopa, että pitäisi saada niin kuin leviämään tämmöisen luovan tuottamisen kulttuuri. Olen tästä ihan kyllä samaa mieltä. Sitten nostan yhden oman artikkelini viime vuodelta, koska pohdin siinä myös sitten, mitä meidän yhteisesti kannattaisi pohtia, niin joskus tuntuu olevan varsinkin varhaiskasvatuksessa niin jotenkin vielä semmoista vähän kahtia jakoa, että on niin kuin ikään kuin oikeita materiaaleja, välineitä ja sitten on digitaalisia työvälineitä ja ikään kuin ne olisi niin kuin joko tai maailma. Ja onkin ollut keskustelussa meillä laajemmaltikin isompienkin oppijoiden osalta tällaisia digiloikkakäsitteitä ynnä muuta, niin niissä on vähän semmoinen viesti, että ikään kuin pitäisi siirtyä jostakin vanhasta johonkin uuteen. Mutta mun näkökulmasta ja materiaalisista niin kun näkökulmista tarkasteltuna, jotenkin se balanssi on kaikkein, sen etsiminen on se kaikkein paras reitti, että ei tietenkään unohdeta tätä niin kuin fyysistä materiaalista lasten arkea ja ympärillä olevaa elämää ja kaikkea kiinnostavaa, mutta myöskään ei sitten niin kuin jotenkin yksisilmäisesti katsota yksisilmäisesti sinne digitaalisuuden suuntaan, mutta ei myöskään toisinpäin, että sanottaisiin, että ei nyt tarvitse tai ei kannata, että kyllä ne tehtiin myöhemmin tai että ne käyttää niin paljon vapaa-ajalla tai pelaa, koska näissä niin kuin materiaalisesti pohdittuna niin on niin erilaisia, se olemus lähtökohtaisesti niin erilainen, joka ohjaa sitä tekemisen tapaa ja sitä kautta niin kuin merkitysten muodostumisia. Että tässä mun esimerkissäni analogista edusti niin kuin, paperi, maali ja siveli ja tapahtumaali niin kuin, piirroksen ja maalauksen tuottaminen ja sitten taas digitaalista, niin mobiililaite kosketusnäytöllä ja siitä käytettävissä oleva yksi tietty appi, piirtosovellus, niin se osoittautui niin kuin tämä, ikään kuin tämä analoginen maailma kokeilevammaksi ja kehollisemmaksi ja digitaalinen taas sitten leikillisemmäksi ja semmoiseksi nopeatempoisemmaksi ja niin kuin, jotenkin semmoisena myöskin kokeilevana siinä mielessä, että se on niin kuin sallivampi. Mutta näissä molemmissa on ehdottomasti pedagogista potentiaalia, jolloin mun viesti on, että varsinkin varhaiskasvatuksessa niin kaikkea ja niin kuin monipuolisesti se maisema kannattaa pitää auki ja olla avarakatseinen moneen suuntaan. Ja jotenkin mulla on tällä hetkellä semmoinen tuntu, että sellaiset ristiin menevät toiminnot on ihan parhaita, että on jotakin vaikka tuotettu tai on leikkiä tai näin, niin sitä voidaan sitten ottaa talteen ja edelleen niin kuin työstää, vaikka editoida joksikin tarinaksi tai dokumentoida joku oma aikaansaannos ja sitä, tai sitten toisinpäin tosiaan, että siinä niin kuin näitä. Että se ajattelumalli, että nyt tehdään tällaista, sitten otetaan noin laitteet ja tehdään tällaista, niin se kannattaisi vähän ehkä rikkoa ja alkaa niin kuin itsekin rakentaa omassa päässä opettajana siltaa siihen väliin. Sitten Tanskan suunnalta tulee Kirsten Protnerin tutkimuksia. Ja tässähän on erityisesti tätä artikkelia, jos tämä päivän tematiikka teitä kovasti kiinnostaa, niin suosittelen erityisesti etsimään sen käsiä lukemaan, niin hän, koska siinä hän myös sen artikkelin teoriaosassa kokoaa hienosti jo tiedossa olevia tutkimuksia, jotka lasten luovaa digitaalista sisällön tuottamista jollakin tapaa koskettelee. Mutta tämä tulee tosiaan Tanskasta, että aina näissä pitää tietysti muistaa sitten se, että konteksti on jokaisessa vähän eri ja näkökulma tietysti sitten niin kuin kasvatuskäytäntöjen, opetuskäytäntöjen ja yhteiskunnan näkökulmasta eri. Mutta noin yleisellä tasolla hän löytää
erittäin niin kuin tärkeitä tai sanottaa ne tuloksensa tämmöiseen muotoon, että lasten mediatuottaminen sisältää hyvin paljon sosiaalista kanssakäymistä silloin, kun se tietysti tapahtuu niin kuin ohjatusti ryhmässä tai luokassa. Tämä sosiaalisen kanssakäymisen niin kuin sitä merkitystä siinä ei pidä unohtaa, että joskus tuntuu, että se fokus on liikaa siellä itse tuottamisessa tai syntyvässä teoksessa, mutta yhtä lailla oppimisprosessi on jo se itse tapahtuma ja se tekemisen prosessi. Semioottista neuvonpitoa ja ratkaisuja ja valintojen tekemistä, mitkä on todella hienoja taitoja sitten niin kuin pohjustamaan monia eri lukutaidon muotoja, muun muassa kyvykkyyttä toimia yhdessä ja niin edelleen. Ja sitten tekemällä oppimista, eli jotenkin se näkymä sieltä aukeaa juuri semmoisena, että niin kuin viittasin tuohon edelliseen, niin se digitaalinen on sillä lailla niin kuin leikillisempi, niin se myös rohkaisee erilaisiin kokeiluihin, ja jos nyt ei ihan ole aiotun suuntainen tai oloinen, niin sen saa sitten uusinta otoksen tehtyä aika näppärästi tai deletoitua jonkun, mitä ei halua pitää, ja lähteä sitten tekemään uutta. Ja tästä yhdessä tuottamisesta erityisesti hän haluaa nostaa esiin sen, että se näyttäytyy niin kuin tapahtumana, joka on hyvin leikillinen. No, tämä ei ole nyt niin kuin yllätys varsinkaan varhaiskasvatuksen osalta. Tämä niin kuin kertoo mun mielestä toisaalta siitä, että se on pedagogisesti osattu niin kuin tämmöisen hyvin niin kuin pohjoismaisen varhaiskasvatuslogiikan mukaisesti toteuttaa, mutta toisaalta myös juuri tästä niin kuin modaliteettien luonteesta ja niin kuin siitä teknologisesta mahdollisuudesta, mitä se pitää sisällään. Varsinkin yhdessä tehtynä erilaiset luovat sisällön tuottamiset kehittää monilukutaitoa ja sitten tietysti tämä ongelmanratkaisutaitojen kehittyminen, joka liittyy tuohon edellisiin tekemällä oppimiseen ja näihin semioottisiin neuvotteluihin. Sitten vielä edelleen taas tuolta toinen Karenin teksti, tässä on hauska, onko tämä paying by playing, niin sitäpä on syytä miettiä, niin vähän tämmöinen sivujuonteille menevä asia, mutta niin oleellisesti tähän ilmiöön tässä ajassa liittyvä, niin halusin nostaa tämän siksi. Hän on miettinyt tämmöistä transmedia-ilmiötä erityisesti silloin, kun lapset käyttää ja myös itse tuottaa, koska hän ei hirveästi enää edes tässä ajassa oikeastaan erota, että se käyttämedian ja niin kuin mobiililaitteiden eri appien käyttäminen on myös sitä tuottamista hyvin monesti. Mutta hän nostaa esiin niin kuin ilmiö, jota voisi luonnehtia näin, että se on leikkiä ja mediatuottamista reaalisen ja virtuaalisen rajapinnoilla ja siinä vuorovaikutuksessa. Eli juuri toi, mihin äsken viittasin, että ei ole niin kuin syytä enää jotenkin ajatella semmoisia erillisiä toimintoja. Ja hän niin kuin peräänkuuluttaa sitä, että voitaisiko me jotenkin yhdessä vielä tiukemmin lähteä pohtimaan, mitä pedagogisesti tarkoittaa se, että nyt me ollaan semmoisen niin kuin mediamaisen määrällä, joka mahdollistaa lapsille yhteisiä mediakokemuksia, jaettuja hetkiä mediakuluttamisen äärellä, mutta myös mediatuottamisen äärellä. Ja tämä ei ole aina niin kuin välttämättä prosessi, joka jää sinne yhden ryhmän tai luokan niin kuin sisään. Eli myös tämä rajattomuus ja tietyissä mielessä ajattomuus. Niin hän näkee siinä tietynlaisen uuden kulttuurisen käänteen jopa. Ja hän niin kuin korostaa lopuksi sitä, että on myös jotenkin tutustuttava ja ymmärrettävä ja perehdyttävä siihen, että lapsillakin on omaa digitaalista kulttuuriansa, jota voi kutsua myös vertaiskulttuuriksi. Heillä on kyky kulttuuriseen uusintamiseen ja he ovat voimallisesti osa heistä osallisia digitaalisissa erilaisissa kulttuurisissa muodoissa, jolloin niin kuin se ydinkysymys on, että miten niin kuin tunnistaa, tunnustaa ja löytää siis lähtökohtaisesti ja jotenkin tunnustella niitä alueita ja tunnistaa se mahdollinen niin kuin pedagoginen
potentiaali siellä ja lähtökohtaisesti ottaa kaikki tämä myös siinä suunnitteluun niin kuin mukaan ja ytimeksi. Ehkä kuulostaa kovilta haasteilta, mutta sitten tosi järkeenkäyviltä, kun rupeaa niin kuin miettimään. Ja hänen viesti on myös se, että samalla kun me itsemme jotenkin tekisimme vielä tutummaksi näistä osin lapsille aika luonteisista toiminnanympäristöistä, niin me alettaisiin myös aikuiset ymmärtämään tämän transmediakuluttamisen ja merkitystä ja ikään kuin voimaa. Ja sitten ehkä osattaisiin kiinnittää vielä paremmin siihen huomiota, että miten taata kaikille lapsille samat mahdollisuudet. No, tässä on näitä sitaateissa suosituksia, mitä kokosin tähän loppuun noista edellä esittelemistäni tutkimuksista. Niiden pohjalta sekä sit oman niin kun tietysti sen, mitä muuta, mihin muuhun olen perehtynyt, itse tutkinut ja kouluttanut ja seuraan tilannetta, niin tosiaan niin kuin aloitinkin, niin kyllähän tilanne on semmoinen, että edelleen kuumeisesti tarvitaan lisää tutkimustietoa ja ymmärrystä ja jotenkin semmoista, joka menee todella siihen syvälle, eli osoittaa sen, mitä se merkitsee lapsille, miten ajatellaan ja miten se vaikuttaa heidän niin kuin muuhun toimintaan ja kehittymiseen ja ihan kaikkeen. Että ei riitä, että tiedetään jotain suosituimpia käyttötapoja tai määriä, vaan tarvii mennä sinne syvälle niiden niin kuin todellisten niin kuin vaikutusten ja merkitysten juurille. Ja samanaikaisesti sitten meidän kaikkien yhteisesti pitäisi ottaa yhteiseksi haasteeksi, että tällaisia, no tämä virtuaalikahvila on tyyppi esimerkki, niin että pitäisi vaan levittää sitä tietoa ja tuettava myös aikuisten osaamista. Ja nyt kun mitä enemmän tämä maailma moninaistuu ja tämä tekstimaailma niin kuin kirjavointuu, niin ei ole edes yhtä, ei voi sanoa sillä tavalla, että toimin näin tai teen näin, vaan että pitää niin kuin lisätä sitä ymmärrystä ja tietoa siten, että jokainen niin kuin ammattikasvattaja pystyy sitten suunnittelemaan ja tavoitteellisesti niin kuin miettimään tilanteita ja asioita ja toteuttamaan niitä sitten kullekin niin kuin ryhmälle ja ikätasolle ja tilanteessa ja kontekstissa niin kuin sopivalla tavalla. Ja tämä on tosi tärkeä miettiä. Sitten mä laitoin tommosena vähän ikään kuin huomautuksena, että tosiaan sitten myös tämä lapsiin kohdistuva kaupallinen toiminta kannattaisi ottaa tarkempaan syyniin ja keskusteluun. Ja sitten tämä, mitä jo korostin tässä, tämä yhdenvertaiset mahdollisuudet. Ja jokaisen oman äänen löytämisen niin kuin reitit. Mitä mä tekisin? Mä tekisin pienten kanssa tosi paljon jotenkin sellaisia asioita, joissa digitaalinen kamera on käytössä. Eli hyödynnetään niin, että lapset saa itse kuvata ja jopa niitä kuvia sitten jatkojalostaa. Eli sellaiset ohjelmat, missä vaikka voi tuoda kuvan, jota voi jatkaa sitten piirtämällä, on tosi mainioita. Ja sitten tämmöinen kosketusnäyttöteknologia on kuitenkin motorisesti sellainen, minkä saa toimimaan aika pientenkin kanssa. Erilaiset äänittämiset ja äänten tutkailemiset tallentamalla on ihan älyttömän hauskoja juttuja. On muun muassa semmoisia helppokäyttöisiä appeja, missä voi äänittää useampaa eri ääntä eri raidoille tai tiedosto tai niin kuin ikään kuin kohti ja sitten vaikka niitä luuppaamalla saamaan jopa aikaan ihan omia äänteoksia. Ja sitten kaikki sellaiset sovellukset ja käyttötavat, jotka edistäisivät liikkumista, niin ei ollenkaan huono juttu, että kaikkea tätä siksi ja tietysti nämä monipuoliset materiaaliset kokeilemiset ja sitten digitaalinen dokumentointi ei sillain siinä mielessä, että mitä nyt on tehty tai opittu, vaan että miltä sitten se asia tai ilmiö näyttää siellä ruudulla. Niin tällä kaikella mun mielestä, erityisesti tämän luovan mediatuottamisen näkökulmasta, niin pohjustetaan semmoista näkemystä, jossa lapsella alkaa vahvistua se käsitys, että minä itse voin olla niin kuin toimijana tässä, että minulla ei tarvitse olla pelkästään vastaanottajana tai minä en voisi niin kuin vaikuttaa tai kamera on vaan sitä varten, että minua itseään kuvataan. Ja sitten vähän isompien kanssa, niin edelleen kaiken tämän jatkojalostamista ja toi on hyvä pohja ja voi siirtyä sit pidempiin niin kuin sisällöllisiin muotoihin, kuten vaikka erilaiset tarinat ja minidokumentit ja uutiset, vaikka mitkä. Ja pohtia niin kuin sitä,
seurata ja havainnoida koko ajan, että minkälaisia merkityksiä niin kuin muodostuu ihan selvästi, mitä sä havaitset niissä sun ryhmän lapsissa ja niin kuin ruokkia ja rikastuttaa sitä, eikä toimia jotenkin sitten siten, että tehdään kauhean niin kuin lyhytjänteisesti jotain juttuja. Että sitä se kokeileva ja tutkiva oppiminen ei suinkaan tarkoita. Ja kun nyt tiedetään vahvasti tästä mediatuottamisen osalta, että kun sitä tehdään yhdessä ja yhteistyössä toisten kanssa ja vertaisten kanssa, niin varsinkin silloin myös samaan aikaan vahvistetaan sellaista osaamista ja taitoarsenaalia kussakin lapsessa, joka kantaa sit tosi paljon pidempään ja eteenpäinkin, niin miksei me sitten tuettaisi sitä. Ja ennen kaikkea tietysti se itseilmaisu myös, että ymmärretään, että sehän on semmoisen kaiken niin kuin kriittisen lukemisen perusta myös, että sen oman niin kuin mahdollisuuksien ymmärtäminen, mutta sitten samaan aikaan niin kuin sen vastuullisuuden ja sen vastuuntunnon kehittyminen, että tietenkin on sitten, että mitä tahansa ei kannata laittaa ja näin, että se alkaa vahvistua jo sieltä hyvin niin kuin varhaisvuosilta. Musta tuntuu, että mä oon käyttänyt aikani aika tehokkaasti, nimittäin nyt on aika tässä vaiheessa kiittää ja kuunnella sitten vähän enemmän niin kuin käytännön puheenvuoroa, ja mä olen mukana tässä mielelläni loppuun asti ja sitten vastailen kysymyksiin, jos teille jotain tulee. Mutta tuosta osoitteesta minut tavoittaa ja milloin vaan voi laittaa viestejä noihin kanaviin tulemaan, niin jutellaan lisää. Kiitoksia.